Tulemme, Tukka. Meidän on jatkettava. Odottakaa, käyn tarpeellani. Odota, voit käyttää tätä. Odota, etäs näy voi noin vain. Siinä. Sama kuin kehystäiset vurstesi ja kävelisit pitkin Moskovan katuja. Olet oikeassa. Sellaista en haluaisi. Neuvostoliitossa on liikaa nälkäisiä koiria. Te sitipojat olette niin hienohelmoja. Pelkäätte liata käteen. Snipu, minä tapaan ihmisiä. Niinä hetkinä Snipu muisti, miksi hän vietti aikansa yhdessä yksin. Huhhuh, kylläpä helpotti. Voikoni? Mutter! Kyllä, se olen minä. Äiti, kerro minulle. Ei ole aikaa, seuraa minua. Missä me olemme? Mitä? Spy! Tämä helppo, arvon kollega. Mutta mitäpä kaltaiselta siis Winehundilta voisi odottaa? Minik, joka juoksee palvelemassa, ei ole koirilaa parempi. Häpäisette nimemme. Tehtävämme on auttaa ja palvella tiimiä. Siinä olet väärässä. Minik on tiimin jumala. Hän päättää, kuka elää ja kuka kuolee. Mä kun luulin, että se on minä. Ei, en usko. Sillä alkaa vihollisen pois luuttautuu joukkoon. Olen palannut. Missä jalate on? Olen janoin. Läppäällä päällä. Mutta todellisuudessa jarasi lipesi. Lähdetään etsimään pois. Onko kaikki hyvin, me Tukka? Kaikki bueno! Huh, siitä sait! Pahoiset vakoojan käämeet! Todellisuus iskee kuin pikajuna. Salaisuudet paljastuvat. Kuka jää eloon ja kuka ei. Saadaanko kostoa koskaan suoritettua? Muista katsoa trilogian viimeinen osa. Me Tukka, The Hero of the Manco Mountain, osa 7, tulossa pian.